tästä. Ei oo heti stinki. Mä menen niottamaan kyllä rehtiä tästä Renegadeista. Ja naps! Jaa, tällä oli vähän myyttistä vissiin tuolta. Tänään meillä tuli uusi versio Renegade Riderista Fortnitein itemsoppiin Blaze. Tässä matsissa me käytettiin koko squadi nimenomaan tätä skinia ja tuottiin vain näitä vihollisia. Mentiin ihan hirveetä tuplaveetä. Toivottavasti tykkäätte tästä matsista. Ja tässä videossa mulla myöskin on giveaway tästä Blaze skinistä. Jos haluatte tähän osallistua, kommentoikaa näin kommentteihin teidän epic nimi. Pistäkää tykkäys ja tilakkaa kanava näillä ilmoituksilla. Ja kanssa käykää pistää tätä mun supportikoodia GARGFP sinne Fortnite itemsoppiin. Pakko aina sitä pistää, että näitä giveawayta tullaan teille tekemään, ja näen aina kanssa, kun sitä koodia sinne käytte pistämässä, eli käy ihmeessä laittaa supportikoodia, mutta ei toivottavasti tykkää tästä videosta, ja näkyy ensi kerrallaan. Mä itse ottaa tätä pädiä ja lähdetään vaikka puskemaan vähän näitä vihuja. Jos me saatais lisää shieldia, niin se olisi ihan semi-mukava. Jos haluatte mahdollista Renegadein tästä itse ilmatteeksi, niin käykää pistää meitsiin supportikoodia tänne Fortnite ja shoppiin. Aina kun sitä koodia sinne pistät, arvostaa suuresti, jos viitte sitä koodia käydä sinne shoppiin pistämässä. Olisi tosi jees. Kyllä tästä nyt tää voitto otetaan. Toivottavasti ainakin. Saatais vielä vähän enemmän tappoi vaan. Tossa on helikopteri. Täällä vissiin on vihollista. Mä voin pärätä meidät tähän niin päälle. Jaa, nonne. Hyvä menikin se pädi sieltä. Mä heitän tätä pärin tästä kuitenkin. Tää tuli toinen helikopteri. Yksi helikopteri. Toi on tossa ihan ykkönen markerilla. Täällä onko joku äijä hiilaa ainakin. Ei juoksi mun naattiin, ah, eipä juossu. Mihin te menit? Täällä päällä. Yksi on niinku niissä maan alla kanssa. Rapuraija oli aika pehmonen siinä vissiin. Tää oli ihan pehmonen. Tääkin oli pehmonen tässä. Juu jäi. Renegade, ja jäi, ja täältä vähän myyttistä, otetaan pojat, naps! Itelikin raminy. Niin, very nice, very nice. Paukutellaan vaan. Ja me saatais iso shieldi, no niin, lähdetään hakemaan, siellä on se pädi siellä päällä. Saatteks te noilta viholliselta tota raksaa, nimittäin mä voisin vähän se ottaa, vaikka jos on ei, jonkin joo. Verran. Toi, mulla on niin paljon, voin mä vähän heittää. No niin, tää käy ihan hyvin. Mihin me lähdetään? Arvakkaa mitä mä löysin. Eikö en löytänytkään mitään? Laama, joo. En mä löytänytkään mitään. Oi itse, aukasi suli aikasi. Jaa, meillä on kahdet helarit tosta. Itse tulee pölli. No. Mä en kerennyt saamaan mitään. No, purottakaa mulle vähän se. Purottakaa vaikka metalleja vähän se. Hyvä. Täältä. Hyvä. Ja tyh. Siis on meillä niinku vissiin tätä movementtia. Meillä on kaksi helikopteria. Grappleri täällä. Siis okay, nyt mennään kyllä puskemaan, pojat. Mennään vaikka tänne Mistin. Tai mikä toi onkaan leisileikin suuntaan. 4 Renegadea puskee. Kaikilla omat movementit täällä. Kelpahan tää sinänsä. Soitetaan vielä vaan toistella, musiikki on hyvä. Mä löysin vihollisen. Tossa. Onks tää Marauder? Marauderi. No on saleellisesti samat Marauderit, nää mitä mä näin aikaisemmin. Hyvä. Jaa, heittää stinki. Tää on menee helari toivolla. Jaa, vihut tullu oikein placementti pojoi. Ysinä ja veneellä. Yks on vaitti. Kova. Puskee. Nokissa. Nops! Otetaan se seinä siitä yköisellä. Ottakaa nää drummi, mä en halu tätä. Mä voin ottaa mielellä. Onks se yksi vihu täällä vielä? Apa. Juu. Täällä alhaalla. Ja nappista! Oh. Kelpaa tää! Mä pääsin just siihen päälle. Itse asiassa mä kyllä pidän tää SMG mieluummin. Ammattiinko meitä Keskisaarelta justiinsa? Vai mistä toi shotti tuli? Mä oon ihan varma.
Mä tiedä. Siis mä oon melko varma, että niin Agensystä on mut... Joo joo, Agensyllä. Olisiko tää grappleri vai kottaa? Mullakin on kaksi padia. Nice. Se, meni, se oli tässä reviautolla äsken. Jos se koittaa revata, niin antakaa se vetää toi reviauto. Mulla on stinkkejä. Kova. Ja tossa. Ja jiit. Oo, täällä muuten glidaa vähän lisääkin näitä vihuja muuten. Okei, nyt, te, nyt pitää slayata. Se on yksi sopeen tää vihu täällä mun luon. Toi kuka on ilmassa, niin on ilman shieldia. Meni leisileikille päin. En mä osu. Jaa, nyt osu justiinsa. Toi vihu tuolla mun markkerilla pitkällä menee tonne isolle pyörteelle, niin on kräkättynyt. Täällä helikopterin päällä on pädi. Täällä oli vielä, sä etteikö tuolta yhtään vihua, koska tuolla oli niinku parikin vihollista. Mä yks vaan pärjäs karkuun näistä. Mä sain täältä. Sillan päällä, allun päällä, sillan päällä vihollinen. Kaksi vihollista. Venaa, mä en oo varma, onks nää marauderia vai oikeita vihua, mutta näitä on neljä täällä sillan päällä. En mä. Jaa, oikeita, marauder. Oikeita! Oi, no sitten. Se näytti muuten ihan maraudereilta. Näytti muuten täsmälleen. Mhm. Eiku ei ookaan, tää on tällainen skini näköjään. Joo, yks ainakin, se pleikkariskini oli ainakin pehmosta yks. Tässä MG ampuu ihan sikatiukkaa. Ja sieltä! Vitsin mä niinku koitin just joinkata tota äijää ja onnistu. Täällä oli sitten vielä niinku aika paljon näitä. Nice. Tasku alla kaikki. Okei, hyvä, hyvä. Joo, jiit! Missä meit ottaa ehkä huntin pois sitä rickshottia yrittää. Ota vaan. Missä nää vihut oikein on? Pelkääks nää viholliset just tää meidän full partyä Renegade Riderissa? Jos olette mahdollista saada ilmatteeksi tää skinin, käykö laittaa tosiaan koodia tonne shoppiin ja mä löysin just tää vihollisen. Jaa, se kyllä ampuu vissiin mua kanssa. Tää ei oo ihan niin botti mitä... Joo, nyt te... sitten kun kerkeette tänne päin, niin tulkaa vaan. Juu, meitsi on tässä. Hyvä. Tässä on parit viholliset. Meitsi vaan hakee. Meitsi vaan hakee. Mä sen on kräkännyt siitä, se... Kuka sua kattelee jaa siinä. Tässä on lisää kaa sitten vihuja. Vitsi mä meinasin choketa ton, mutta vitsi meinas kyllä tappo lähtee kävelemään. Mikko, onks tässä sun vieressä jotain vihua vielä? Venä ei yks pitäis olla. Lipsahiksää justiinsa. Täällä on alhaalla yksi tyyppi. Joo. Lipsahin okay vähän. Täällä on... Okei, se kuoli. Nois. Rakkaa joku muu toi Mikko. Mulla on tuplaveli ja janonen. Sorry. Ja missä nää äijät oikee ois? Täällä on enää neljä jäljellä. Ei ole. Okay. Mä pudotan sinne tuo iso shieldi, niin voitte joku syyä sen. Juu. Voiteltaat suki. Aivan. Sukiki. Oisko nää tällä leisillä vai missäköhän? Jos vielä on pistänyt tykkäystä, niin pistäkää ihmeessä. On tässä 8 tappoa jo. Otetaanko te rickshotti vikaa? Otetaan vaan. Täällä on, on viholliset. Eikö mä en tiedä missä nää viholliset on. Mä oon itse tahuntia. Paljon. Mitä? Ai jaa, mä heti stinkin. Mä menen niin ottamaan kyllä rehtiä tästä Renegadeista. Ja naps! Jaa! Täällä oli vähän myyttistä vissiin tuolta. Ja mä löysin täältä tän... Trickshotti snipun kanssa. No niin, ja täällä on enää yksi vihollinen hengissä. Napsista vaan. No, se on hyvä. No niin. Mennään näkee se padin juttu taas johonkin. Joo, mulla on kans 3 padia, niin
Siis, oh, no niin, nyt lähtee vähän trickshotti. Tänne siis on ensimmäinen trickshotti on tosiasia, aivan justiinsa. Tähänkö sellainen tuuppala pädi juttu vai? Mä en tiedä miten se toimii. Mä pudotan sulle noin mun kaikki pädit. Jos sä saat sille, setuppaa. Sille, että sä niinku lennät toisesta pädistä toiseen pädiin ja sit se pomppaat. Aa, sen. Vedetään vaan, okei. Okay. Näin. Päät tohon ja... Ei, oho, se meni vähän lipsähys. Mennään. Se pitää niinku saada hyvin silleen. Movementtii vähän se pojat. Mä rikon nää viereiset bildit tosta vähän. Ei tuu eteen. Pitäis tuoda takas. Ei, nehän on... Kai. Siis kato kuin siis Veno, kato nyt kun mä oon liikkeelläkin, tää hunting rifle, tää ympyrä on niin pieni. Jos ei tällä oo sut rikshottia, niin ei kyllä millään, pojat. No toi menee aika kovaan tosta lentää, niin tosta... Siis mitä pits... Jaa. Toi on muuten ihan mankelis, mutta toi osuu aika hyvin. Niin osuukin näköjään. Tota badass sieltä. Aa, se badass. Tulee sinne vaan. Sillä on vielä shieldii. Mä en muuten alkaa tässä pelottelemaan. Mä en uskalla amputa seinää, toi kuolee ja leikki on vissi aika lovi. Ei, ei oo, se ei oo kräkättynyt vielä. Ei oo, no sit. Joo, sillä full HP, tai ei mulla varmaan full HP, mutta... Sormi vähän lipsahti, ei... ei missä tota... se on? Missä menee? Itsekö sää ja menee väärään suuntaan? Tai no jos sä tarvit lisää pädejä, sä tuppaa. Okei, hyvä, hyvä. Mulla on kaksi, mulla on kaksi. Hyvä, hyvä. Me tehdään tänne päin. Mullakin on vielä yksi pädi, niin... Ainakin tää pildaa metallista, että toivottavasti tällä ihan hirveästi enää olisi tätä raksaa. Eli... Tähän... Aa, oh, ei juma! Joo, no se rikko, se meidän on pakko tehdä ihan yhdellä pädiksi. Eikö, mulla on vielä toinen, mulla on vielä toinen. Mä pudotan tähän alas ton pädi. Nopeena on mä nopea pildaan taas. Joo. Jos voit kannata paikkaa vähän enemmän, niin me saan. Toi koittaa vetää uutta RPGtä. Nörtti. Mä en tiedä meniks... Itse mikä... Se ei... Tää jäi haluut tulla vissiin trickshotti montakee. Ei vissi. Kai täällä jossain kohtaa oikeasti pitää loppua nää RPGt. Juu, sillä on rummukuni. Tää vittee sampuu melkein alas, koska toi voi lipsahtaa chatti tosta. Ei tehdä yhden välillä, tehdä yhden. Joo. Ei tehdä yhden pädin. Joo. Hyvä. Chatti, spämmikää kamelin kuvaa. Spämmikää kamelin emoji. Joo. Kerkin tuottaa tää nopee, tää yks pädi. Joo. Joo, Venä, mä heitän. Tos. Tyy. Onks sulla itellä yhtään? Siis jaa, toi on tuolla ihan HG:lla vai? Ei, joo, se lipsahti se äijä. No, GG. Jos et ole vielä pistänyt tykkäystä, pistäkää ihmeesti lakkaa kanavaa, jos olette uusia. Kuitenkin saat ihan ok matsi 9-11 tappoa tuosta full tiimi Renegade Ridereilla. Kuten sanottu, jos haluatte tämän mahdolliset ilmatteeksi, käykää pistämässä koodia tänne Fortnite Item Shopin arvostaa suuresti näin, kun sitä koodia pistätte. Ja pakko käydä pistää tänne näitä kaikkia kivoja tehdä. Mutta hei, se oli siinä. Kiitos, että paljon katsoitte. Ja näkyy ensi kerralla. Moikka!